Timo Jutila, vuodet ovat vierineet, 95 juhlittiin, 2011 juhlitaan, eikä ne bileet taida niin erilaiset olla. Mitä sanot meiningistä? Ei, siis mä oon niin ylpeä näiden pelaajien puolesta, että ne teki mahtava työ ja ne taisteli kuin leijonat. Meillä oli tie, mitä me kuljettiin, välillä oli vaikeita, mutta miettikää nyt herran jestas sentään, mikä viimeinen erä ja maailmanmestaruus. Mä tiedän mitä jätkissä tuntuu ja mä oon näiden pelaajien puolesta niin perkaleen iloinen. Oli loistavaa kuunnella taas toi maamme laulu. Mä veikkaan, että se lämmitti koko Suomeen. No ihan taatusti, yli 2 miljoonaa TV-katsoja, kaikki elää mukana. Kuinka koskettava hetki se oli? Onhan se koskettava. Mä toivon, että jokainen saisi kokea tämmösen. Mitä tää homma on muuten. Kun tässä sä näet, miten... Ai, minä jätkä tanssi sitä. Aivan selvästikin se on paras joukkue. Mä oon todella ylpeä näistä jätkistä. Tiesitkö, että Suomessa on yksi tupla jääkiekon maailmanmestari? No ei se ole se, mutta pojat teki homman jäällä ja nyt todella naatitaan niin kuin Anssi sanoi tuossa äsken. Eli nyt voi naattia? Ihan varmasti.